kaikista tärkeintä on se motivaation löytäminen tälle asialle. Sillä tavalla, että te itse innostutte nyt joko pudottamaan painoa tai lisäämään liikuntaa tai mihinkä tahansa muutokseen ryhtyykin. Ihminen niin kuin osaa sopeutua muutoksiin, se ei ole mahdotonta, mutta se perustelu pitää löytyä omasta päästä, sieltä omasta itsestä semmoinen, että miksi minun pitäisi tässä kohdassa ryhdistäytyä. Perustella se hyvin, että tämä muutos on tarpeen ja sitten tsempata itsensä siihen, että se onnistuu. Ravitsemusterapeutti Mirja Huuskonen tsemppasi ryhmäläisiä perinteisessä viikkotapaamisessa. Painonhallinta ei ole kurjuutta ja kidutusta. Siitä voi tehdä palkitsevan elämän tavan. Painonhallintakin ja terveellisesti syöminen, ei se ole mistään pois. Mistään ei tarvitse luopua. Ei tarvitse luopua herkuttelusta, ei tarvitse keksin syömisestä kahvin kanssa luopua. Mutta vaan, että ne määrät on suhteessa siihen arkisyömiseen. Siihen muuhun ruokailuun ok. Kyllä pari kertaa viikossa nyt ainakin, niin ihan täysin pystyy painonhallitsija herkuttelemaan. Ryhmäläiset pitivät 4 päivän ajan tarkkaa ruokapäiväkirjaa. Ongelmakohtia löytyy jokaiselta. Geeniperimään on lihavuuden osalta turha vedota. Jokainen hallitsee painoaan jokapäiväisillä valinnoillaan ja teoillaan. Semmoinen onnistunut painonhallitsija, niin se varmaan, että voi tuntua siltä, että jotkut ihmiset syö mitä vaan ja se on semmoinen, silloin semmoinen energian kulutus ja perusaineen vaihdunta, että se ei liho, vaikka se söisi mitään. Mutta ei se näin ole. Perinnöllinen lihavuus selittää jonkun 2-3 kiloa painossa. 1-2 kiloa, 3 korkeintaan. Se on perinnöllisen lihavuuden vaikutus. Kaikki muu tulee ympäriltä ja siitä, miten eletään ja syödään. Eli ei voi sanoa, että mulla on sellaiset geenit ja siksi mä oon näin lihava. Koska lihavuustutkimuksessa todellakin tämä on sen perinnöllisyyden vaikutus siihen lihavuuteen. Erilaiset dieetit toimivat kenties hyvänä starttina painon pudotukseen, mutta pysyviä tuloksia niillä saadaan vain harvoin. Ja sitten myöskin aineenvaihdunta säästöliekille siirtyy silloin, kun energiamäärä on liian vähäinen. Eli eihän se anna rasvan lähteä palaamaan elimistöstä, jos me syödään liian vähän, niin elimistöhän pyrkii suojaamaan, että on ne välttämättömät ravintoaineet elintoimintojen ylläpitämiseen. 1,5 kilosta kiloon olisi niin kuin tavoitteena enimmillään se paino pudota viikossa. Että sitten jos se menee hirveästi siitä yli, niin todennäköisesti lihasta lähtee.